siitä tuli? Multa on varmaan 5 kylkiluuta poikki. Näytäs. Oi. No kuule sinä ja sun kylkiluus. Viimeinen näkkileipäpaketti leipälaukusta murusina. Kiitos paljon, Jaamari. No, sattuu ainakin. Jätkät, missä me ollaan? No mitäs luulet? Eksyksissä. Miten me ollaan tähän jouduttu? No kun tuli peruskoulussa luettua Kalevalla. Sinäkin turakani olet maalta, että tunne paikkoja. Siitä on 15 vuotta, kun viimein lähdin ruutukaavaan. Kuules Pohjola, sinä tämän idioottimaisuuden keksit. Niin. Sun hommas on nyt löytää meille lähin haive ja tilata kännykällä pizzat ja näin edespäin. Kiitos. Saatteko muuten jätkät uskottua, että mulla on nälkä? Pidä sinä näkkileiväsärkkiä turpas kiinni! No. Sissi. Sahtia. Alkaa tuntua tää sahti. Siinä on varmaan kärpäs sieltä joukossa. Vetää silmät ihan neliskanttisiksi. Ohrasta oluen synty, humalasta julkijuoma. Vaikkei tuo veet synny eikä tuimatta tuletta. Tästä alkaa viikon villastus. Etukäpäliin kilpa takakäpäliin kanssa. Alkuasuikkaalla oli jano. Ei ole enää. Alkuasukkaalla oli nälkä. Ei ole enää. Alkuasukkailla oli puute. Ei ole enää. Hei Kunti, missä ne siirit hävis kun bileet vasta on alkamassa? Aivan sama. Tulkaa tytöt takaisin. Ei mut kuulit vakavasti ottaen. Nyt puhutaan naisista! Naisista! Mies kun ei löydä naista edes haareimista! Kuule Michel ja sinäkin siinä. Kaikki tietävät hyvin, että Pohjola sun miehet ovat 7. polven tuhkamia. Ja muuten Irmelistä pidät sitten tuhkaisen heppisi erossa. Ja sehän kuule vähän. No, otetaan miehestä vittaa vaan. Oho. Anna vettaa tulee. No. No niin, minne se oli nyt hävisi? Mitä helvettä? Mikäs mies sä oot ja mitä sä täällä teet? Minä olen Hood. Robin Hood. Tää on toi Tapiolan metsät eikä mikään selviytymetsä. Sä oot tappanut meidän lapsi näytteen. Ala kuule vetää. Ai! Kävisikö sun pahasti? Apumiehet. Sattuko pahasti?
Mie jo teitä vuottelin. Niin mistä? Meillä täällä Tapiolassa on tehty semmoista tappoa, että se vuotta, joka ensinnä suotuu. Jasso. Enpä ole sulta panematta merkille, että kaupunkilaspojat on etsiksessä. No, mistä päästä ollaan tulossa ja mihinkä menossa? Esi-isiä naarteita etsimässä. Kukas sinä olet? Ja mie. Mie on eläkkeellä oleva persuuskoulun opettaja. Reservi yliluutnantti. Ja Rehmanantorppari Horttanainen ehtota vaan. Oon mie myös antropologi. Ja perinnettä keräämässä Viena ja Repolan surkeista arentioista sotien aikaa. Männä viikollakin löysin pälpäkät ja runstaanit ja herkistävän itkuvirren. Repolan akat tapasitte Vestasta Luevo ehtolla Ilko Sillansa. Ja mieluiten vielä päissänsä. Juhu! Tämä on Karjalan karjalainen. Suuri harvinaisuus. Niillä ei ole kieltä kuin suussa. Sellainen kanssa kuolee. Luojan kiitos. Osaat sinä neuvoa meidät pois tätä metsästä? Tai tiedätkö, missä on hiirenportti? Kassohan mie. Istu kerran. Elä istu siihen! Voi anteeksi, onko sen alla ikitietäjä Antero Vipusen hau? Kissan paikka. Kissa. Minun sotaa kissai. Raatteen tie. Sukua isän puolelta Kurskin mutka ja äidin puolelta Omaha Beach. Se on kissan paikka, elää istu siihen. Kyllä nämä lantahousut sekoittaa multa pään. Eikä tästä metsästä löydy yhtä ainutta selväjärkistä ihmistä. Annahan mie huostan. Tuosta menettä Mykkylän kuvetta, 7 Venäjän virstoa ja sitten jojen partta pitkin, kunnes näette Örkylän kylän savulla. Juu. Vaikea mennä sinne päinkään. Hyö antaa tuollaisille kaupunkilaismullikoille köpötystä. Menette sinne ohitte. 1,5 vanhoon peninkulmoon, johan siellä Metareunassa Turakaisen sukutilaa pälähöttää. Käyhän Jalmar kahtomassa. Mistä tunsit?
No ohan sinun jo 1000 vuotta vuotettu. Vaan yhden neuvomies sinulle annan. Muista mitä turakaiset aina ovat osanneet. Kiitti vaan neuvosta, mutta miten me osataan takaisin? Lyöttää puihin pilikat, tuletaan niitä pitkin takaisin. Se on kuule suomalaiselle miehelle vähän nolotapa ilmoittaa asiattomille tulemisista ja menemisistä. Vaan muuta pahaa ette maha. Alkakaa laputtaa, jo teillä on vielä paljon tekemistä ennen kuin tämä savotta on ohi. Oli muuten outo äijä. Joo. Näyttää siltä, ettei täällä ole asuttu 500 vuotta. Hei, on Turakaisen suvussa pahemmin kuokka, hei! Kuulkaa, tästä rytöpesästä ei avaimen kokoinen esine hevillä löydy. Eihän me edes tiedetä, mikä näköinen se on. Minäpä tiedän. Hei jätkät! Täällä on lahonnut sahtitynnyri ja 100 vuotta käyttävät olleet työrukkaset. Minä suuresti iloitsen näistä löydöistä. Hei, muistatteko mitä se ukko Turakaiselle sanoi? Kehotti muistelemaan, mitä turakaiset on aina osannut. No mitäs Turakaiset ovat aina osanneet? Se mitä minä Turakaisia tunnen. Ne ei ole osannut muuta. Muuttaa sontaa leinaksi ja leipää sonnaksi. Tunkio! Tunkio. Turakausi! No on se kumma, ettei täältä ole aikaisemmin osanneet etsiä. Turakaiset eivät nämä liemälti ole peltoja paskalla höystä. Anna tänne sen! Sinä hävität sen heti ensimmäisessä pusikossa. Saat uskoa, että minä en anna. Tämä on minun sukuni sinetti. Siihen ei pohjalaiset näppeinänsä koske niin kauan kuin minussa Turakaisen henki pihisee. Se aika saattaa jäädä lyhyeksi. Sano vaan mitä haluat tehtäväksi. Kohta tulee tunti turpaa. Mutta kundit, hei, asia ei mulle mitenkään kuulu. Mutta jos voisit olla tappelematta siihen asti, että päästään pois tästä metsästä. Meillä on vielä toinen avain löytämättä. Minä en luota tuohon kunniin pätkääkään. Pidä se erossa minusta, tehän käy kipiä. Kato